Minä olen Siiripuvu. Päivää, mä oon Tähti. Söpökoilla. Jee. Moi, mä oon Pykkäkova. Tosi söpö ja hyvä. No, mutta kuitenkin. Tyhmä Pykkäkova. Se pitää paikkansa. Mutta olenko söpö? Olen ykkönen. Laittakaa ykkönen, jos olen söpö. Laittakaa kakkonen, jos minä olen söpö. Laittakaa kolmonen, jos minä olen söpö. Hei hei. Toivotamme kaikki 3. Heippa! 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 Minä olen kakkosnumero. Minä ykkösnumero. Minä kolmosnumero. Äänestäkää minua. Olen kolmosnumero. Laittakaa 3, jos äänestätte minua. Laittakaa 1, jos äänestätte minua. Laittakaa 2, jos äänestätte minua. Hei hei.